Vauva nukke! Hei Pipsa, Possu ja Annabel. Miten Annabel voi? Hei Anna! Kaikki on hyvin. Minä ruokin hänet, vaihdoin hänelle vaipat ja nyt me leikimme. No onpa hyvä. Minä tulin vain käymään katsomaan, mitä teille kuuluu. Nyt minun pitää mennä. Hei hei! Mitä hätänä? Keinutetaanpa sua vähän. Annabel taisi nukahtaa. Nyt minä menen. Annabel, ymmärrätkö sinä, mitä minä sanon? Joo. Pipsa Possu, Annabel ymmärtää, mitä minä sanon. Minäpä osaan vielä puhua. Hän osaa puhua. Minä pyysin. Ei voi olla totta. Voipa olla totta. Onko siitä kauan, kun opit puhumaan? On. Kun sinua itkettää, me voimme siis vain kysyä, mitä sinä haluat. Minun täytyy mennä juomaan lasillinen vettä. Ahaa! Sinä siis haluat, että minä jään luoksesi? Hyvä on. Minä en lähde mihinkään. Leikitäänkö? Annabel taisi nukahtaa. Kyllä, hän nukkuu. Minäkin taidan ottaa nokkaunet. Minulla taisi olla jotain asioita hoidettavana. No, hoidan ne myöhemmin. Annabel, älä itke! Oletko hukannut tuttisi? Jaha, sinun on aika saada ruokaa. Teen sinulle parsakaalimuusia. Älä itke, ihan kohta on valmista.
Tule tänne, Annabel. Istu alas. Nyt syödään. Eikö maistu? Haluatko siis syödä ihan itse? Oho, kylläpä sottasit kunnolla. Hyvä, Annabel. Söit ihan itse. Nyt mennään pesulle ja vaihdetaan vaatteet. Nyt olet puhdas. Puetaan sinulle puhtaat vaatteet. Hyvää huomenta! On aika nousta ylös. Leikit tässä. Tässä on sinun lempilelusi. Minä tuon sinulle tuttipullon.
Mihin sinä oikein ryömit? Älä mene sinne, siinä on porras. Nyt minä ruokin sinut. Katso, minkälaisen leikkikehän minä sinulle tein. Nyt et enää pääse ryömimään karkuun. Mennään kävelylle. Mentiin. Oho, lelu unohtui. Tämä on leikkipuisto. Mennään leikkimään. Tässä voi pomppia. Mennään pallojen luo. Tuolla on liukumäki. Tule luokseni. Nyt mennään alas. Lasketaan mäkeä alas vielä kerran.